Suomi on tunnetusti radiotoiminnan kärkimaita koko maailmassa. Meillä on useitakin erilaisia toimivia radiomuotoja. Näistä mainittakoon esimerkiksi Yleisradio. Toinen merkittävä radiomuoto on taksiradio. Kutsu 2. Onko A1? Onko A1? Kuuntelen. Joo, täällä ollaan. No missä sä oikein olet hortoillut, kun et ole vastannut? No mä olin tuolla kaupassa, ostin vähän lenkkiä. Kuule sitten kun tulet kotiin, niin viittiks ostaa varttikilo voita ja purki hernesuppaa? Selvä, tulee. Näiden lisäksi on olemassa vielä muitakin radioita. Esimerkiksi matkaradio on hyvin suosittu. Yleisen turvallisuuden kannalta tärkeä merkitys on poliisiradiolla. Tuo pursukukki, rahkasammal aavarannaton, on täynnä tuoksua mihurmaa puuhaa. Myös eri ammattiryhmät on radiotoiminnassa huomioitu. On olemassa muun muassa sellainen kuin metsäradio. Siellä hennot palmut välimereen taipuu ja kirkas taivas vain hohtaa ylläpään. Näiden tässä esiteltyjen radiomuotojen lisäksi olemme juuri näinä päivinä saaneet yhden uuden radion. Se on Merirosvoradio. Tämä radioasema sijaitsee Suomenlahdella Helsingin kasuunin ulkopuolella kansainvälisillä vesillä, tarkoitukseen kunnostetussa vanhassa laivassa. Radioaseman tarkoituksena on lähettää tasapuolista ja viihdyttävää ohjelmaa ilman minkään rajoittavien säädösten painolastia. Ja seuraavaksi minulla onkin ilo esitellä teille Merirosvoradion henkilökunta. He saavat itse kertoa meille toiveistaan ja pyrkimyksistään. No joo, mä en ole aikaisemmin tämmöisissä hommissa ollut, mutta musta se on vaan eduksi. Niin, meillähän on ollut hirveän puutteellista toi tiedon välitys ennen. Mä nyt en niin osaa suoraan sanoa, kun tässä näin suoraan kysytään. Kyllä kai tästä. Laitteessa ihan venttiet. Kyllä tästä. Niin, se nyt on silleen, että kun ihminen tulee väsyneenä duunista kotiin ja silleen, niin me nyt ajateltiin, että vähän siltä pohjalta. Ja se on sitten niinku eri homma ja tolleen, jos ihminen tulee virkeänä kotiin, niin se on taas niinku eri tilanne. Niin mä siis en varsinaisesti ole ohjelmahenkilöstöä. Tuli kipeäksi, pääsin tilalle. Mä ylikulkuvenettä tuossa kuljettelen. Scroodia pojille vähän ja kaljaa. Kaljaa. Että pitemmittä puhetta, mitä tässä enempää, mennään suoraan asiaan. Sävelradio ja olkaa hyvä siitä. Niin, tänne Sävelradioon on taas tullut terveisiä. Mimuli Pielavedeltä lähettää terveisiä johtaja Teemu Lintaselle Helsinkiin. Ei kai punaisen Volvosi takapenkki vain likastunut niin, että vaimosi huomasi. Mimuli haastaa Markala mukaan kaikki samassa autossa olleet. Hänen toivekappalenaan on vanha tuttu Evergreen. Onpa taivaassa tarjona lapsillekin. Hello again. Tämä on sarjamme Stop viimeinen ohjelma, jonka kuluessa toivomme teidän unohtavan loputkin englannistanne. Viime kerralla yritimme unohtaa numerot. No, koitetaanpa nyt, pystymmekö vielä unohtamaan ne. What's 2 and 2? Mitä sä kysyt perkäys? Siis?
2 plus 2. Oh, se on 67. 67. Good. That's wrong. Aivan väärin. No niin, nyt olemme siis unohtaneet numerot. Yritetäänpä nyt unohtaa kansallisuudet. Ottakaamme vaikkapa esimerkiksi norjalainen. Sanokaa minun jälkeeni. Say after me, please. Norwegian. Norwegian. Vielä kerran. Say after me, please. Norwegian. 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 No, ei tuu mieleen, Päivä. Good. Nyt olemme unohtaneet kansallisuudet. Seuraavan kerran, kun joku englantilainen kysyy teiltä, minkä maalainen te olette, sanotte aivan varmasti väärin. No niin, nyt olemme tulleet kurssimme päätepisteeseen. Ainoa, minkä enää osaatte, on tervehtiminen. No, yritetäänpä päästä eroon siitäkin. Katsotaanpa muutama pikkapätkä. Hello, Charlie. Hello, Gloria. Hello, Gloria. Hello, Peter. No, perhana. Hello, Fred. Hello, Arthur. En muista Pentele. Hello, Charlie. Good. Nyt olette unohtanut kaiken englannin, minkä ikinä olette oppineet. Muistakaa katsoa ensi viikon Sarabanda ja jatkaa espanjan kielen unohtamista. Let's stop. Uutisia. 2 naamioitunutta miestä murtautui pankkiin kello 3 tänä aamuna ja pääsivät pakenemaan mukanaan 500 000 markkaa. Toisen miehistä epäillään olevan Matti Virtanen. Ja nyt luen tämän uutisen uudelleen naisille. 2 naamioitunutta miestä murtautui pankkiin kello 3 tänä aamuna ja pakenivat mukanaan pankin kassanhoitajatar. Toisen miehen epäillään olevan naimaton. Ja nyt uutisia jäniksille. 2 naamioitunutta jänistä kaivoivat kolon pankkiin kello 3 tänä aamuna. Ja anteeksi, tähän uutiseen tuli juuri korjaus. 3 naamioitunutta jänistä kaivoivat kolon pankkiin kello 3. Ja anteeksi. 5 naamioitunutta jänistä kaivoivat kolon pankkiin. Siis 9 naamioitunutta jänistä kaivoivat kolon pankkiin kello 3 tänä aamuna ja pääsivät pakenemaan 500 000 markkaa. Toisen jäniksen epäillään olevan Matti Virtanen. Anteeksi, pitää olla siis 17 naamioitunutta jänistä. Ja nyt sama uutinen herkille ihmisille. Vain 2 miestä onnistui pääsemään pankkiin tänä aamuna kello 3. Mutta silloin ei ollut yhtään pimeää. Katu on hyvin valoisa. He eivät aiheuttaneet minkäänlaista melua ja tilanne ei ollut mitenkään peloittava. Ja lopuksi rikospoliisin tiedotus. 1 mies ja toinen mies murtautuivat pankkiin, kun kellon suuri osoitin näytti 3. He pääsivät pakenemaan mukanaan aika paljon rahaa. Poliisi epäilee, että tämä on varkaitten työtä. Ja sitten on taas vuorossa Sävelradio. Ministeri Virolainen lähettää sydämelliset terkut ministeri Karjalaiselle ja haastaa hänet mukaan maitolitran hinnalla. Hän toivoo Hullu Jussin esittämää kappaletta Angelina. On jo 3. muusisökö, koska en on mulle söpö Angelina. Angelina, tyttö lilla, nakkikioskilla.
ostin vielä parit nakit, mut sit housuun tuli kakit Anselina. Oi Anselina, tyttö lilla, nakkikioskilla. Nyt Viljo tulee, Anselina älä karkaa. Nyt Viljo tulee, Anselina älä lähde pois. Ei vastaa enää, että Vili kanssa lähde pois. Mut Anselina ei kuule lemmenlaulua ai. Hän kioskinsa sulki, pois Vilin kanssa kulki Anselina. Anselina, tyttö lilla, nakki kioskilla. Mä tiedän miksi hän minut jätti. On tyttö kovin nuori, mut mine makaroni, oi Anselina unelmai. Sella mamma mezzo maro, mamma mele mare vao. Fiicchi mia cuccelaro, mamma mia pasaccio du. Sitte donna la musa canti, che vaia, che bene, se volusco mente lo mani bene. Fiicchi mia cuccelaro, mamma mia pasaccio du. Oh mamma, zumma zumma baccola. Oh mamma, zumma zumma baccola. Oh mamma, zumma zumma baccola. Summa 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 su, summa paccola. Yeah, bella mamma mezzo maro, mamma mia nel mare fa. Fic via cucellaro, mamma mia passaggio giù. Si daroni alla musa canti, icche baia, icche bene, se volusco mente lo mani bene. Fic mia cucellaro, mamma mia passaggio giù. Yeah, oh mamma, summa summa paccola. Ba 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 ba, oh mamma, summa summa paccola. Bi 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 bi, oh mamma, summa summa paccola. Pidi bop, pidi bop, pidi bop, pidi bop, pidi bop, pidi bop. No niin, hyvää iltaa. Tervetuloa seuraamaan tätä meidän suoraa lähetystä täältä studiosta. Tämä on sikäli merkillinen tapaus. Minä voin vakuuttaa teille, että tänään on meillä vieraanamme aivan ihmeellinen ihminen, nimittäin sellainen kuin Ari Killer. Hän on erittäin tunnettu Euroopan rajojen ulkopuolellakin ihmeiden tekijänä. Sitten saaden esitellä teille tämän toisen ihmisen tässä vieressäni. Hän on asiantuntijamme, atomifyysikko Antti Sikuri. Sitten tässä on tunnettu kaunottaremme, kaikki hänet tuntevat hyvin, Miss Itä-Uusimaa, neiti Rönty. Ja tämä herra tässä vieressä on Arin tulkki, Mr. Arturi Hardrick. Ari sanoi jo tullessa, että värähtelyt täällä Suomessa ovat erinomaiset, ja jos täällä ei onnistu, sitten ei missään. Ja hän sanoi, että se on yksi onnellinen kansa, kun saa asua tällaisten värähtelyjen keskellä. No, se on oikein. Jaha. Mitäs tää? Ai, tänne on tuotu puhelinkin. Mikäs? Halo? Älkää nyt tänne soittako, kun täällä on nauho. Tai esit. Mikä tää? Älkää viitty. No niin. No joo. Ei. Myöhemmin. Letter. Aivan. No niin. Niin kuin sanottu, niin... Joo, niin? Ari sanoi minulle, että värähtelyt ovat täällä mitä suotuisammat ja että lämpimiä elektromagneettisia virtoja on hänen lävitseen. Ahaa, mene sitten. Ahaa, hyvä juttu. Tämä on hyvin mielenkiintoista. Minä vakuutan teille, että täällä on todella nyt jännittävät hetket ilmassa. Ja voimmekin mennä tähän nyt ensimmäiseen kokeeseen. Miss Itä-Uusimaa neiti Rönty menee. Tässä on Shermi sen toiselle puolelle istumaan. Ja sitten hän ajattelee tiettyä asiaa, jonka vain minä ja hän tiedämme. Sitten, eikö näin ole?
On, ehdottomasti on näin. Ja sitten Ari Killer menee tänne toiselle puolelle, tänne Shermin toiselle puolelle ja yrittää saada selville, mitä tässä on nyt sitten neiti Röntyn mielessä liikkuu. No niin, tämä on hyvin mielenkiintoista, miten meidän asiantuntijamme, professori Sikuri, tässä vaiheessa... Niin, nythän on niin, että siis on hyvin paljon vielä, mitä tiede ei pysty selvittämään, mutta sehän on tietysti heidän pääsärkynsä täysin. Ari aina onnistuu parhaiten juuri nuorten, kauniiden naisten kanssa, koska heidän elektromagneettinen... Joo, minä ymmärrän. Se on oikein. Joo, kyllä. No niin, nyt jäämme vaan Jaha, nyt alkaa jotain tapahtua siellä. Selvästi, joo. Nyt siellä tapahtuu jotain, professori Sikuri. Huomaa. Joo, kyllä. Siellä tapahtuu todella hyvin mielenkiintoista. No? Ja siellä alkoi tapahtua. No niin, irti. No niin, näimme ensimmäisen loistavan näytteen Arin kyvyistä. Se oli todella hienoa, todella loistavaa. No niin, ja sitten voimmekin varmasti seuraavaksi kysyä teidän mielipidettänne, professori Antti Sikuri. Mitä mieltä te olette? Se oli todella hyvin mielenkiintoinen tämä uusia uria aukova. Jonkinlaista energian siirtoa siellä varmasti oli tapahtumassa. Niin. Mitäs tuo puhelin nyt soi koko ajan? Kuulkaa, painukaa nyt, siis älkää soitelko. Mitä? Eikö täällä on lähetys? Ei ole naimisissa, ei. Siis... Married. Jaa. Married. Naimi. No. Ei ole naimisissa. Älkää soitelko. Taisi mennä vahingossa puhelin. Tai paninkohan tahalla. En tiedä. No niin. Joka tapauksessa... Later. Nyt voimmekin varmasti siirtyä seuraavaan Arin ihmeellisistä kokeista. Nimittäin nyt me panemme tähän kellon tähän pöydälle ja Ari siirtää kellon tuntiviisarin suoraan Hämeentie 34. Ja te, professori, voitte pitää kättä sitä päällä, että jos se menee siitä läpi, niin se menee sitten, ettei mitään pääse tapahtumaan. No niin, otetaan kello ja se... Minulla onkin kello nähtävästi jäänyt kotiin, onkohan professori Sikuri teille kello? Minä huomasin äsken juuri minun kelloni on kanssa hävinnyt jotenkin. Aha, vai niin. Muista. Entäs Harry, onkos teillä? Minulla oli vielä lähtiessä, mutta... Aha. Harry. Ja tässä Ihmeellistä! On tapahtunut todella merkillinen asia. Loistavaa. Tämä on kerta kaikkiaan hieno. Minä vakuutan teille, että me kukaan emme tienneet tästä mitään. Todellakaan. Nämä ovat aivan mysteerisesti siirtyneet meidän käsistämme nämä kellot. Mitäs mieltä on professori Antti Sikuri? Kyllä. Siis on todella paljon, jota tiede ei pysty selvittämään. Sehän on tietysti täysin heidän päänsärkynsä. Minun kelloni hänen taskuisessa on... Mitähän varten tuo puhelin soi kukaan koko ajan? Eikös täällä... Älkää yhdistäkö. Halo? Niin mitä ihmettä se minulle kuuluu? Soittakaa poliisille, jos teillä on kello hävinnyt. Poliisi? Niin. No problem. Ei täällä muita kelloja ole. Joo, kiitos. Älkää yhdistäkö tänne enää puhelimia. No niin kuin näimme äsken, saimme hyvän näytön Arin todella fantastisista kyvyistä. Minä vakuutan teille, että tässä ei ole todella ollut mitään muuta kuin sitä, mitä te olette itse kotikatsomossa nähnyt. No niin, joka tapauksessa me varmasti pääsemme nyt tähän seuraavaan temppuun, jota kaikki, jotka olette lehtiä lukeneet, olette odottaneet. Tässä on nyt lusikoita meillä suuri määrä. Ari valitsee näköjään siitä sopivaa, se oli veitsi, se. No niin, nyt hän näkyy valitsevan kahdesta, kumpi on parempi. Metallilla ei ole väliä, mitä se on. Metal, anything special in metal? Ei ole väliä. Tämä on varmasti sopiva. Suitable spoon. Joo, hyvä. Sopiva. No niin, ja professori Antti Sikuri, saanko pyytää teitä pitämään kiinni nyt sitten sormellanne, ettei tässä tule, jos se sopii näin, hän keskittyy nyt tällä hetkellä. Tämä on hyvin vaikea. Niin? Jos ei onnistu, ei ole vihainen. Ei mitään väliä. Joku kohta mennä klinksi. Joo, ei se ole. No niin, selvästi tässä alkaa energiasäteet mennä, se on vähän vaalean vihreätä. Nyt selvästi tapahtuu jotain, se on...
Aivan selvästi, joo. Nyt se taipuu, eikö taipu nyt? Se taipuu aivan selvästi. Plastic. Plastik. Ja aivan niinku muovia, kyllä, Se joo. on aivan muovia. Todella, se aika... Siellä tapahtuu nyt. Joo, se alkaa, se aivan selvästi tapahtuu. Ettehän te tunne kuumaa. Ei ole kuumaa. No, aivan selvästi lähtee. Se ottaa aikaa. Joo, se on niinku plastikkia, joo. Kyllä, aivan selvästi, joo. No niin. No niin. Siinä, joo, aivan selvästi energia siirtyy koko ajan. Odotamme jännityksellä, mitä tapahtuu. Se meni poikki. Se meni poikki. Meni todella poikki. Meidän omien silmiemme alla. Minä voin vakuuttaa teille, että me olimme aivan tässä lähellä ja mitään ei tapahtunut sellaista, joka olisi Look. Ja tämä menee sitten joo, thank you. Värähtelyt eri paikoissa, joskus tänään olla Arin jaloissa. Jaa, värähteli. No, professori Antti Sikuri, mitäs nyt sanot? Tämä todella mielenkiintoinen. Siis niin kuin sanottu, niin on paljon, mitä tiede ei pysty selvittämään. Minun täytyy nyt viedä tämä VR:lle tutkittavaksi tämä musikka, että se on sitten heidän päänsärkynsä taas aivan eteenpäin. Että heillä kyllä. No niin, me kiitämme nyt Ari... jaha? Loukut, moukut, onnen loukut, riksun, raksun, niksun, naksun. Tulee läpinäkyvää. Jaha, peidissä tulee riksun, laksun, ja kete oliko kaikilla hauskaa? Joo, aivan. Merirosvoradiovastulain edellyttämä ohjelmakohtainen luettelo vastaavista hölmöilijöistä on yleisön nähtävissä Helsingin rautatieaseman WC:ssä 10 minuuttia ennen Kontiomäen junan lähtöä. Sitten meillä onkin vuorossa B-studio. Sen puitteissa tulemme kevään kuluessa käsittelemään ajankohtaisia poliittisia kysymyksiä. Into Liiste, ole hyvä. Niin, tervetuloa tänne B-studioon. Tällä kerralla meillä on sellainen kaikkia kiinnostava aihe kuin kansantalous, eli yhteisen kakun jako. Reima Lantto, ole hyvä. Hyvää jatkoa vaan kaikille. Meillä on nyt siis tällä kertaa tämän kakunjako tapetilla ja annankin pitemmittä puheenvuoron taloustoimittajallemme Jalo Raiskiolle kentällä. Niin meidän tarkoituksemme on tänä iltana käsitellä tätä erittäin vaikeata kakunjakokysymystä ja siksi olemme kutsuneet paikalle eri puolueiden edustajat. Ensimmäisenä on vuorossa kansallisen kokoomuksen pääjohtaja Kantti, joka tulee esittämään näkemyksensä tästä kakunjaosta. Ja. Valitettavasti tässä nyt kävi näin, mutta koska ohjelmasäännöstö määrää noudatettavaksi ehdotonta tasapuolisuutta ohjelmissa, meidän täytyy tässäkin ohjelmassa se toteuttaa ja seuraavana on Suomen sosiaalidemokraattinen puolue. Suomen kansandemokraattinen liitto. Keskustapuolue. Suomen maaseudun puolue. Kristillinen liitto. Liberaalinen kansanpuolue. Ruotsalainen kansanpuolue. Kiitoksia Jalo Raiskio. Pitemmittä puheitta annankin puheenvuoron Into Liisteelle. Kiitoksia Reima, oli mukava kuulla tuota. Ensi kerralla on uudet aiheet. Kiitoksia Into Liiste. Sillä lailla siis nämä politiikan pyörät tällä kertaa pyörähtelivät. Niin hyvät katselijat, ohjelmamme lähestyy nyt loppuaan. Muistutan teitä vielä siitä, että aivan uusimpien tutkimusten mukaan nykyttäminen on mukavin tapa viettää iltaa. Nyt siis kaikki nykyttämään. Hyvää yötä.